Moikka. Viime VTV:ssä taisin sanoa, että nykyisessä maailmantilanteessa Venäjä ja Iran muodostavat todellisen pahan akselin. Tappavan, murhaavan pahan akselin. Kyllä tuohon listaan voi lisätä Pohjois-Korean. Tuon kauhistuttavan kommunistisen diktatuurin, jossa kansa näkee nälkää, ei tiedä maailmasta mitään, ja jossa johto, diktaattori, laittaa rahat aseisiin. Aseisiin, jotka murhaavat Ukrainassa ja lehtitietojen mukaan myös Israelissa. Nyt Venäjän ulkoministeri Lavrov on ollut vierailulla Pohjois-Koreassa ja tietysti kehunut siellä maata. Siinä on kyllä Putinille samanhenkinen kaveri tuossa Pohjois-Koreassa. Pointtini, ei unohdeta Ukrainaa. Kello on nyt noin 12 perjantaina ja koko viikko täällä eduskunnassa ja A-talkissa on puhuttu sotesta. Se on ymmärrettävä, koska ihmiset ovat hyvin huolissaan, jopa vihaisia, niistä suunnitelmista, mitä eri hyvinvointialueilla on palveluiden karsimiseksi, palvelupisteiden karsimiseksi ja siellä suunnitellaan erilaisia kiistattomia huononnuksia nykyiseen tilanteeseen. On tietysti vähän hölmöä puhua siitä, että kuka tämän on aiheuttanut, katsoa vähän taaksepäin. Mutta minä olen nyt sitten hölmö, koska kepu, joka on huolissaan siitä, että ihmiset on huolissaan, teki sellaisen yrityksen silmänkääntötempuksi, harhautukseksi, että se teki välikysymyksen Orpon hallitukselle näistä ongelmista, mitä nyt on hyvinvointialueella. Tässä kepun harhautuksessa ne antoi ymmärtää, että siellä rahat on loppu ja siellä talous painaa näihin säästöihin ja näihin hankaliin päätöksiin, koska Orpon hallituksella on kaavailuja kustannusten kasvun hillitsemiseksi hyvinvointialueella. Joo, nämä ovat hallitusohjelmassa. Ja niistä voi tulla joskus tulevaisuudessa painetta hyvinvointialueelle. Mutta kaikki, aivan kaikki säästösuunnitelmat, joita nyt siellä tehdään, ja aikeet lakkauttaa esimerkiksi jotain terveyskeskuksia, jotka nyt on pöydällä hyvinvointialueella, tämä aivan kaikki perustuu kepun ja muun edellisen hallituksen puolueiden itse tekemään voimassa olevaan sote-malliin ja siihen liittyvään rahoituslakiin. On irvokasta, että kun hyvinvointialueet on pulassa sen lain vuoksi tai niiden lakien vuoksi, joita kepu on ollut täällä päättämässä ja heidän sote-mallinsa meni läpi ja heidän rahoitusmallinsa meni läpi, on irvokasta, että ne tekee Orpon hallitukselle, joka ei ole vielä ehtinyt 5 metrin kepilläkään koskemaan näihin asioihin, tekevät välikysymyksen. Orpon hallitus ei tehnyt vielä ensimmäistäkään lakiesitystä, joka tähän liittyisi. Kaikki ne ongelmat, joissa nyt ollaan, ovat siis kepun omia aikaansaannoksia. Erikseen on ollut puhetta näistä vuokralääkäreiden poskettomista laskutuksista tai niiden firmoja. Ja tähän on puututtava ja on hallitusluvan puuttua, kun onhan se järjetöntä käyttää veronmaksajien rahoja näin. Mutta tässäkin Marinin hallituksen jäljet näkyvät. Kun on tehty hoitajamitoitus, mutta ei ole hoitajia, niin nämä hyvinvointialueet on pakotettuja lain nojalla, virkavastuulla, ottamaan niitä vuokrahoitajia, jotta velvoitteet toteutuu. Kun on tehty säädöksiä siitä, että viikossa tai kahdessa on päästävä hoitoon, mutta kun ei ole siellä lääkäreitä, niin nämä hyvinvointialueet on pakotettuja hankkimaan niitä vuokralääkäreitä. On todelliset myyjän markkinat. Onhan näitä vuokralääkäreitä ollut ennenkin, mutta tämä Marinin hallituksen tietyt päätökset ovat vaikeuttaneet tilannetta hyvinvointialueiden kannalta ja luoneet huikeat markkinat näille vuokralääkäreitä vuokraaville firmoille. Että sillain. Hamasin murhahyökkäys israelaisia siviilejä vastaan
satojen siviilien murhaaminen, parin sadan kaappaaminen panttivangiksi on aiheuttanut nykyisen katastrofitilanteen Gazaa. Ilman tätä Hamasin hyökkäystä, ilman sen suorittamia murhia, terroria, ei nyt Gazan kansa, palestiinalaiset siellä, kärsisi. Näin ollen Hamas on ensisijaisessa vastuussa siitä, mitä nyt tapahtuu. Totta kai Israelillakin on oma vastuus. Kannatan ehdottomasti sitä, että humanitaarinen apu saadaan perille ja kaikin tavoin humanitaarista tilannetta Gazassa lievennetään. Ratkaisu tilanteeseen olisi mielestäni se, että Israel peruuttaisi aikomansa maahyökkäyksen. Voi olla, että se on jo meneillään, mutta itse en sitä kannata. Tulee valtavasti lisää uhreja puolin ja toisin. Peruuttaisi sitä vasten, että Hamas palauttaisi kaappaamansa panttivangit ainakin ylivoimaisen valtaosan niistä. Vaikka sille jäisi 10 panttivankia, silläkin se pystyy kiristämään omia taistelijoitaan vapaaksi Israelin vankiloista. Mutta nyt on kyse vain tämän kriisin päällä olevan kriisin ratkaisemisesta. Todellisuudessa pitäisi saada rauha Israelin ja palestinalaisten välillä. Ja nyt esitän oman rauhan suunnitelmani. Kestävä rauha on saatavissa vain kahden valtion mallin pohjalta. On Israelin valtio, on palestinalaisvaltio, jotka eläisivät rauhassa rinnakkain. Palestinalaisvaltio muodostuisi suunnilleen niille alueille, länsirannalle ja Gazaan, jotka Israel miehitti vuoden 67 kuuden päivän sodassa. Minulle on sanottu, että ei tämä ole mahdollista, koska Israel on perustanut niin paljon uusia siirtokuntia länsirannalle tulevan Palestiinan valtion alueelle. Ja on totta, että tähän saakka molemmilla puolilla kiihkoilijat ja ääriryhmät on onnistuneet torpedoimaan kaikki hankkeet kestävän rauhan aikaansaamiseksi. Mutta tämä oma rauhan ajatukseni lähtee siitä, siis en kannata näitä siirtokuntia, lähtee siitä, että on kaksi valtiota, jotka elävät rauhassa rinnakkain ja toivottavasti hyvissä suhteissa keskenään. Jos näin olisi, niin eihän se olisi mikään ylitsekäymätön ongelma, että Palestiinan valtiossa asuisi myös juutalaisia näissä kylissä, joita nyt kutsutaan siirtokunniksi. Eivät kaikki sinne varmasti jäisi, mutta jotkut jäisivät, kun kahden valtion malli syntyisi. Mikä ongelma se on, että siellä asuisi israelaisia, siis juutalaisia, tässä Palestiinan valtiossa? Asuuhan Israelissakin paljon arabeja ja on omia arabikyliä ja arabiasumuksia. Siis kaksi valtiota rauhanomaisissa, hyvissä suhteissa rinnakkain. Israelissa juutalaisvaltiossa on arabivähemmistö, Palestiinan valtiossa voi olla juutalaisvähemmistö. Entä Jerusalem? Se voisi olla molempien valtioiden pääkaupunki. Se voisi olla jonkunnäköisessä kansainvälisessä valvonnassa, joka kansainvälinen valvonta takaisi, että kaikille pyhille paikoille, kaikkien eri uskontokuntien edustajat pääsisivät vapaasti. Oleellista olisi se, että molempien valtioiden pitäisi sitoutua pitämään omat ääriporukkansa kurissa. Palestiinan valtio estäisi omalta alueeltaan, Gazasta ja länsirannalta, mahdolliset terrorihyökkäykset Israelia vastaan. Ja Israelin valtio estäisi sen, että näissä siirtokunnissa asuvat kiihkoilijat eivät hyökkäisi palestiinalaisnaapureidensa kimppuun. Näin mielestäni tämmöinen kahden valtion malli on ihan mahdollista, kun löytyisi riittävää poliittista johtajuutta puolin ja toisin. Mutta se vaatii painostusta. Jenkeillä on aikamoinen painostusvoima, arabimailla on aikamoinen painostusvoima. Molemmilla halutessaan on huikeat taloudelliset mahdollisuudet auttaa näitä kahta valtiota, myös sitä uutta Palestiinan valtiota, taloudellisessa kehityksessä ja kukoistuksessa. Nythän jenkit antaa rahaa, mutta nämä öljyrikkaat, miljardirikkaat arabimaat eivät anna varsinaista taloudellista tukea riittävästi palestiinalaisalueille ja tätä kautta heidän pitäisi uudelleen arvioida politiikkaansa, jotta tämä palestiinalaisvaltio, joka eläisi rauhassa ja hyvissä suhteissa Israelin rinnalla, pääsisi elinvoimaisena liikkeelle ja pystyisi elinvoimaisena toimimaan. Tätä kautta
siis kaksi valtiota rinnakkain, molempien pääkaupunki Jerusalem kansainvälisessä valvonnassa, molemmat estäisi kiihkoilijoiden hyökkäykset. Tätä kautta pysyvä, kestävä rauha olisi Lähi-itään saatavissa. Moikka!